Nyt ollaan Oulujoella kalastamassa haukea, eli lähdin kaverin kanssa veneilemään. Ja nyt ollaan tässä, Raatipäällä. No Raati satama tuossa. Satamahan on tuossa, mutta tuo stadioni. Ja täällä on virtaus käy, sieltä juoksetaan vettä. Ja keväällähän kalat nousee tuommoista virtaa vastaan, ne yrittää etsiä kutupaikkaa ja muuta. Tästä löytyy syksyllä siikaa ja taimenta ja nyt koetaan, että löytyisikö sieltä haukia. Ja sitten siellä no kuhihan pyörii tällä alueella ahaventa ja vähän kaikenlaista kallaa. Luotaimethan meillä on kummallakin mukana, eli kaksi liveä venneessä ja koetaan löytää tästä sitä isua kallaa, mutta en tiedä mitä kallaa sitä lopulta sitten tulee. Sehän selviää, kun lähdetään kalastaa. Vene laskettiin tuolta hyvin kaukaa Hollihaan satamasta ja Showelta. Tai itensä ajettiin sieltä tänne virtaa vastaan. Ja tuolla kävi kovampi tuuli silloin kun tultiin, mutta ei tässä enää tuuleja. Se kyllä jos se tuulisi, niin se tulisi tässäkin. Tässähän ne kalat väi. Katsotaan, olisiko siellä haukia. Se ei ole kovin syvää. En mä tiedä. No se on niin matala, ettei tuosta näe. Tällä lähtee. Omatekoinen jerkki toimii aina. Aina jos on kaloja, niin se toimii. Katsotaan, olisiko siellä hauki. Ei tunnu, just oli sanomassa, että ei tunnu jerkki maistuvan, niin kävi kiinni. En tiedä, pitäisikö se olla sitten semmonen... Mikä se pitäisi olla? Mulla on vielä yksi tuolla. Tässä on semmonen tylsä sädi, millä saattaa tulla. Tällä tulee, kun vetään tasaisesti tuolla. Tarttuu joku heilu. Tietää, että tulee lähellä pintaa, kun näkyy tuo peruke koko ajan tuolla. Siinä oli muutama. Niin matalaakin, ettei näe tuossa liveessä mitään. Kaveri lähti ostamaan kahvia, eli siinä on tuo Oulun tähtitornin kahvila tuossa. Ja semmoset kalat. Tuo isompi hauki on minun saama ja kaveri on tuo pienempi ja sitten sai vielä toisen pienemmän päästi pois. Ja sitten yksi sivuosuma lahana. Nämä on hyviä pihivikaloja nuo, kun perkkailee. Tai ei tarvitse muuta kuin perata ja heittää myllyyn. Tulee hyvät pihivit. Sitten siellä virran reunassa oli muutamia haukia. Virta menee tuolta. Tuossa kävi tärppejä, mutta ei ole enää kunnon syönnillä. Tuolla oli sitten lahanaa ja tuolta saattaisi löytyä tuolta reunasta myös haukia. Voitaisiin käydä se kattoon. Ja ei täällä mikään kovin lämmin, kun tuossa kotua lähin. Mulla oli huppari ja kollarit. Oli ihan niinku sisäkamppeilla pärjää. Ja sitten ajattelin, että no ehkä minä otan pilikki. No tuo toppahausut on ja sitten on tämmönen untuva takki on. Ja karvalakki onneksi on. Pitäis aina muistaa, että kun lähdet vesille, niin pitäis varata vähintään niinku yksi kerta vaatteita enemmän kuin tarvit pihalla. Eli jos oot pihalla toppatakissa, niin ota toinen toppatakki. Jos oot teepaita päällä, niin ota vähän pitkä hiasta päällä. Eli se aina pitäisi olla vähän enemmän tavaraa varata mukaan. Kahvi saapuu, jee! Kahvitauko alkaa tässä. Eva, nyt hörpitään kahvit ja sitten lähdetään etsiä isompia kaloja. Ai että, kyllä se kahvi lämmittää. Hyrviänä lahana. Lahanaparvi on aina se merkki, että siinä voi olla hauet ympärillä. Ja no, tostahan me saatiin tärppejä äsken. Lahana ainakin. Pitäisikö siellä olla sitten hauki? Mikä siellä? Tarttuko lahana? Se on... Tiedätkö, tää on niin täynnä tää lahana. Eikö lahtinuta? Mennään uudestaan tarttumaan. Haukipaikoilta tulee lahanaa. Sivuosumina. Nää on vähän sillä, että heittääkö takaisin vai ottaako, mutta äskenkin tuo, missä oli lahanoja, niin tuli haukia ja en tiedä. Kyllähän jossakin on ne hauet, mitkä näitä syö. Päästäisi takaisin jatkaan kutua. Voisihan noita jotenkin koittaa kalastaa niin ihan virallisesti. Mutta niitä on välillä tuossa, välillä ei näy ruudussa, mutta välillä niitä on niin paljon ja sitten kun heität johonkin ja sielläkin parvia. Ei sille oikein mitään voi. Se mitä nyt ollaan haukia saatu, niin samoilla kulmilla on hauetkin. Tässä on tämmönen työmaa, kirjaston työmaa. Siihen kulumaan jäi tommonen hyvännäköinen alue. Sitä heiteltiin. Ja sitten tästä tuonne ylöspäin. Tuolla käytiin, tuota virran reunaa kalastettiin.
Mut sitä ei tullut kaloja. No sielläkin oli lahanaa se. Siellä menee tuossa matalaksi. Ajettiin veneellä tuonne vähän pidemmälle, niin kaikki lahanat lähti. Semmonen hirviä hyökyaalto tuli paino tuonne kivikolle. Mutta haukia ei siinä näkynyt. Tässähän saa kalastaa ihan tuonne ylös asti. Tässä ei ole mitään rajoituksia, kun täällä ei ole mitään patoja. Siinä on joku pohja onkin tuossa rannalla, se käyttää koko ajan lahanoja yllällä. En tiedä mikä systeemi sillä on, mutta siellä on pari pappaa pyynnissä ja nostelee lahanoja koko ajan. Siinä on vaan tommonen 2 metrin penkka. Vaikea, jos kala tarttuu, pitää olla pitkä haavi ja jotenkin sillä kikkailla se tuonne ylös. Mutta jos tulisi ide tähän pyytään venneestä, jättäisi venneen tuohon ja mitähän ne kytät? 20 autoa. Huhhuh. Ja toinen menee, eikö meni ne samalle puolelle. Mä ajattelin, ne menee molemmin puolin tuota kanavaa. Nyt on lauantai-ilta. Koko ajan menee poliisiautoja ja ambulanssia. Nyt kuuluu taas jostakin joku hälytysajoneuvo. Tuolta tulee kolmas poliisiauto. Välillä joutuu väistämään luoteja, kun ne ampuu joerrasta. Koko ajan siis ihan joutuu mennä kyykkyyn, kun tulee sitä sarjaa tuolta. Kato taas menee yksi jepaariauto. Jatketaanpa kalastusta. Katsotaan mitä tästä tulisi. Siinä niin kuin näkyy, nyt on ruutu tyhjänä, ei ole lahnaa, mutta sieltä voi löytää haukia. No, penkan reunat on ollut hyviä tuolla toisella puolella varsinkin, siitä tuli haukia. Ja sitten siinä on semmoista vaahtoa, rauhallisempaa virtausta. Ihan on haukipaikkaa. Nythän se hauki syö jonkun aikaa ennen kuin se alkaa kutemaan ja sitten se ei enää syökään. Mutta jos kiinnostaa lahanan pyynti, niin ota tuolta, siinä on Radissoni Blue Hotel, niin kämppä sieltä. Ja sitten pari vapaa mukkaa ja tuu tähän onkimaan, niin tulee lahana. Ja kesällä voi olla, että on ahventa ja särkiä ja mitä kaikkia kallaa muutenkin tässä. Lähdetäänpä eteenpäin. Siinä on kosken niska. Joo, käännetään ympäri ja heitellään tosta pari kertaa. Tää on jännä, että tästä menee katon väylä läpi. Sitten tähän jää tämmöset kosket. Kyllä tähän keväällä jotenkin ahventa tulee. Mutta voin sanoa, että kesäkuun alussa kun tuut tähän venneellä, niin tässä on ihan sikana ahvenia tässä kivikon alla. Voin sanoa, mutta en sano. Onko tää kesällä sitä? On se semmonen, on se tommonen niska. Tää on ihan normaali korkeudella nyt ja kato, kun se sitten virtailee kuitenkin tuolta toiselta väylältä, niin kyllä tässä kesällä on tämmönen. Ja sitten tästähän on kuhia tullut tuolta alueelta. Että tässä voi niinku tän koskealta tiedä mitä saakko. 10 vuotta sitten Torirannassa istuttiin elokuussa, niin siinä kävi taimen tai sitten iso lohi. Pyörähti silleen tällä ja pyrstö kävi. Mutta saattaa kai se käydä, kun ne hakkee kato kutupaikkaa silloin. Niin kuin tuokin alue, niin tuohon voi olla oikeasti ihan hyvää kutupaikkaa tuo. Ja nämä tämmöiset kaikki. Tuossa on vettä tuossa väylällä yli 3 metriä. Tuolta mereltä tulee ahvenia tähän koskealle, ne levittäytyy tähän. Niin no siitä, tuosta kivipenkan päältä mä heittelin tänne, siitä tuli. Mutta tuossa voisi olla haukia jossain vaiheessa. Vois. Ja tuo rantavesi, tuo rantahan on tuommoista vähän kaislikkohommelia. Mikä tuo törkö on? Se on sitä rakennustyömaa jätettä varmaan. Ei ehkä sinne mennä. Mennään katon väylän yli, täällä vähän jäälauttoja kulkee oikeastaan tuohon veneessatamaan ja mennään sitä puolta tuonne Hollihakaan. Tuossa on satama, mä en muista mikä tuon nimi on. Siinä oli siikoja. Tuossa satamassa. Ei ollut satamassa kaloja. Ajettiin ohi siitä ja vedettiin hiekkapenkkaa, mutta siellä on tämmöistä pehemmiä tuo hiekka, niin se nyt ei ole mitään haittaa. Seuraavaksi vedetään tästä. Siinä on tuo tehas meillä tuolla ja tässä on keväällä joskus ollut, en tiedä onko siika tai lahanaa, silloin pari vuotta sitten tässä oli paljonkin, mutta en saanut niitä sitten, niin en tiedä kumpia kaloja ne oli, mutta ne saattoi olla jopa lahanaa, koska siitä ei kauan mennyt, että siijat lähti. Tuolla on herkullinen paikka tuolla saarten välissä. Mä en tiedä mikä saari tuossa on, mutta siellä on semmonen hyvännäköinen paikka, mikä pitäisi joskus käydä kokkeille, mutta en ole ikään käynyt. Tässä kohdalla nyt ei ole ollut kaloja. Jatketaan tästä tuonne Hollihakaan. Veneen nosto sähkövinssillä. Mä nyt näytän, miten tää hoituu. Eli tässäkin virta painaa, kato tuonne. Ja nyt kun ei ole kaveri, no kaveri on, mutta mä näytän, miten tää tehdään. Niin vinssistä on naru ulkona ja tykätän tämä vene tuonne railerin taakse. Täältä käännetään venettä. Tässä vähän virta painaa, mutta käännetään vene. Ja nyt aina pitäisi olla kato kaveri tuolla meillä keräämässä tää naru, mutta me voidaan painaa tästä.
se pyörittää siellä. Meillä on vene tuossa kohdalla, käännetään vielä. Se lähtee nousemaan sieltä. Se kallistuu tuo vene, painetaan tältä puolelta. Se on suorassa. Siinä hyvä. Otan täältä piuhat irti ja tuosta piuhat irti, mutta mä vien ensin tän auton tuonne ylös. Näppärästi se hoituu ilman kaveria vitsillä. Se on tämä justi, kun virta painaa tuonne, niin sitä pitää olla ohjailemassa tuolla. Miten veivaatte ohjaat yhtä aikaa? Ei mitenkään.